Jaha, mites täällä sujuu työt? Mä oon tehty jo melkein valmis, mutta ei se ole vielä kaikki. Tässäkö tää nyt on? Joo. Mitä tää niinku? Tää on ihan näyttää ihan ihme. Tässähän on seinä niinku laittu keskelle tätä olohuonetta. Mä voin korjata sen. Mikä tää? Onks tää joku koirankoppi? Joo. Ei tässä ole mitään koiraa. Tämähän kylpyhuone pitäisi olla tässä. Tää on niinku ihan nyt sekaisin. Onks tää niinku puutalo? Tän pitää olla betonia. Mä voin vaihtaa sen kaikki nyt. Sulla on 6 tuntia aikaa tehdä tänne töitä. Joo, mutta mulla on ollut kiire. Kiire? Ootko sä pelannut jotain Angry Birdsia täällä koko päivä? Mä oon ollut työskentele koko päivä. No ei tää nyt näytä sieltä. Tämähän on shaisee tää. Mutta nyt tunti aikaa, että jos ei niinku tulosta tuu, niin se on niinku... tunnin. No tunti tässä pitää. Loppuu päivä, pitää päästä kotiin. Tulee urheilua telkusta. Tunti aikaa, sitten mä tuun kattoo. Potkut tulee, jos se ei ole valmista. Mitä mä saadaan valmis? Mä tarvitsen apua. Jaha, mites täällä sujuu nyt? Hyvin, mutta mä tarvitsen vielä aikaa. Ei, se on aika on mennyt nyt. Näytäpäs mitä nyt on niinku saanut aikaiseksi. Jaa. No, tähän näyttää ihan samalta kuin äsken. Ei, mä vaihtuin se koiran paikan. Ei siellä ole mitään koiraa. Ei. Mikä se täällä on? Onko tässäkin jotakin ihmettä? Joo, se on siellä se sauna. Sauna. Tähän on puusauna. Sinne piti tulla infrapunasauna. Uusinta teknologiaa. Tää on ihan shaisseakko juttu. Ei, nyt en kestä. Se on muuten sitten potkut. Lähden nyt himaa. Ei. Nyt alkoi itkettää kyllä. Ei, tästä ei tunnu mitään. Tästä tuli. Ei se haita. Tää on ollut oikein tylsä työpaikka. Mä haken toinen parempi. Sä voi jäädä siellä sun projektin kanssa. Mä menen pois.